Sehän on aiki huppari. Hei, saksilla ne repee ne sukat, kun... Ei repee, mä sain kun... nää. Hmm. No niin, mihin mä oon? Mä annan tänne mamalle. Ai vai tuossa sit jo. Okei, no niin. Mikä lahja sitten? Sitten. Mut mä tiedän, että siellä on kirja. Ei oo enää paljon jäljellä. Risto repää vielä hirveesti. Hetkinen, ei mä oon lukenut ton kirjan. Meillä on tää. Meillä on tää kotona. Se oli kirjastosta laitassa. Kutistava koulu. No niin, sit vaan tää. Se on mun... Missä? Mä otin tätä. Tää on voimaa.